Edunsa on Kruminsillä. Krumins laukoo. Blokkipeli kunnossa. Viitakoski kulmassa ensimmäinen. Iiskolalle, jonka ohjaus on hyvä, mutta niin on myös Viro. Jonas on Kruminsillä. Krumins laukoo. Blokkipeli kunnossa. Viitakoski kulmassa ensimmäisenä pallolle. Hakee kääntöä maalin eteen. Ei onnistu. Kruminsi kautta Hentoselle. Hentonen ottaa tyhjät pois. Laukoo. Pallo muuttaa suuntaan ja Kaltiainen avaa nopeasti. Heikki! Mailalla. Eihän Oilersille vapaa lyönti. On kyllä jotenkin jollakin tavalla aika sekava kuva jäänyt. Iiskolalle, jonka ohjaus on hyvä, mutta niin on myös Viro Tuomalan torjunta. Krumins lähtee haastamaan. Juunas on taustalta. Seuraava laukaus. Sitten Viitakoski tästä ensimmäisestä erästä. Mitään suorituksilta pois ottamatta, mutta helpon oloisia maaleja.